jumalauta. Häh? Haista vittu. Mitä? No niin, moro. Meikäläinen on Krisu ja toi oli sitten toi saatana. Putter. Joo. Mä aloitin äsken ja sä rupesit vaan pölyttää jotain paskaa. On ihan sama. Mä kyllä kaiku kone näet. Mm. Lahja! Lahja saatana. Lahja! Perkele. Mä teen taas niin ruman lahja ja sitten mä saan siitä niin saatanan pienenkin numero. Yleensä se just menee silleen. Minkäslaisen mä tekisin tällä kertaa? Mä teen sen ihan saman. Mä teen aika lailla täsmälleen samanlaisen. Aika vittumaisen näköinen. Ihan sama. Se mulla on semmonen maatekinen juttu, mistä mä tiedän, että mä kuvaan. Ai joo. Kattoo vaan FPS, niin siitä se selviää. Niin kun sulla on niin paskakone. Ei voi mitään. Munkin läppäri pyörittää paremmin kuin kuva. Itse mulla oli 60 fps. No oota kun mä saan kunnon pöytäkone. Sulla on tälläkin hetkellä pöytäkone ja mulla on läppäri ja mulla pyörittää silti paremmin. Mutta kunnollinen pöytäkone. Tää on joku 2 sentin sonta. Niin kuin sun munaskin. Ei vittu tää neekeri kiusaamaan. Hei, sun pitää niinku... Ai jos sä et on neekeri, kun sä oot huora. Miten mies voi olla huora? Kyllä se voi. Mun logiikalla. No. Niin. Jos sä tajut, niin se on mun logiikalla se voi olla. Kun se vaan tajuu, kattoo äijä. No, sä et kyllä ikinä haluais kuulla, kun mä huudan. Mä en haluaiskaan, eikä varmaan nää video, tämä ihmisetkään täällä. No en mä haluais kauheasti huutaakaan, koska mun huuto kuulostaa siltä, niin kuin jos mä vaikka huutan perkele, niin silleen PERKELE! Aika nättiä, jos mä huudan sieltä PERKELE! No. No ei noille pikkupojille oikein kauheasti voi mitään, kun ne on semmosia, joilla ei ole vielä äänenmurros alkanut. No itse asiassa mun huuto on kyllä tässä PERKELE! Mutta pikkulikaa. Ja mut ihan sama, ton voi editoida pois. En mä sitä jaksa editoida, mä editoin sen nopeammaksi, jos mä jaksan editoida. Ei kun Mitä? mä editoin sen. Ei kun mä tiedän, mä editoin vaan joku teksti, että nyt tulee maailman randomimmat kohdat ja voitte niin korvat raiskaantuu. Niin silleen, että mä oon tyhmyä kohdat. Terveisin te, Putter ja Krisu 24. 1. Terveisin YouTube on 1 ja sitten Mine on 4. Ja sillä videolla sä saat 1 miljoonaa. Oi jumalauta! Hän näytti taas melkein äsken penikseltä. Niinku sä onnistut tekee lahjapaketistakin peniksen. Ja tässä näette taas Krisun taidot. Kaikki mitä jumalauta, puhelinkin osui. No, hyvät vaan sulle. Mä häpyttelen täällä sitten 1. En mä rupee, mä en jaksa vastata. Kuka edes soittaa? Arva. Vittu video. Mutsis. Aika lailla. Ei se nyt kellekään kuulu, kun siis soittelee, mutta ei sama. Mutta mulla on sitä elämää. Nyt mä äsken melkein sain tehdä, jos tein rusetin, joka näytti pillulla. Miten sä aina onnistut? En mä tiedä. Älä kysy. No tästä kyllä tulee maailman eeppisi juttu ikinä. Eeppisi video ikinä. Minto tää näyttää niin randomille. Eeppisi video ikinä. Lue sitten niin se teksti, mikä... Tai se kyltti, mikä siinä on. Siinä mun jutun päällä. YouTuben tähden. Tää näyttää 2 kivekseltä jo kohta. No. Ai. Taas tapa. Miten kirjoittaa glowstone? Golostone. Hölkyn kölk. Gölä. Ei juma, mulle tulee kiire. No niin, tulee mullekin. Ei oo kuule aina. Mitä en tiedä tuleeks mulle kiire. Te saatte kyllä päättää siellä YouTuben puolella kyllä, että tuleeks mulle kiire vai ei. No ei mulle kyllä mitään vitun kiirettä. No ehkä. Jos on monta aika iso kiire, jos mä haluan täyttääkin vielä. Ei tää näytä. Ja nyt on näyttää helikopterin laskeutumista paikalla. Kaksimielisen helikopterin. Kaksimielisen helikopterin. Oi jumalauta. Ja nyt näyttää 2 kivekseltä jo. Siltä se muuten näyttää.
sekunnin alkaa tää niin mä menen kyllä... No mä tuun ihan kohta, että... Toivottavasti mä niin Tulee seka. No joo, mä tän videon jälkeen varmaan kyllä soitan sille. Mikä tää on? No hui. Joku random juttu. My eyes is bleeding. Se on R, mut muuten hyvä. No R. Sori jos en jaksa lausua. Kenen tää on? Ei ainakaan mun, koska mun näytti ihan penikseltä tai kahdelta kivekseltä. Ei ollut hieno. Mut me sitten katsoin sinne mun lahjapaketin sisälle. Joo, jos mä ei. Failure. Mäkin saa failure. Mikä tää? Mikä? Mikä tää mä on? Birthday party with a big gift. Happy birthday. Mitä tässä lukee? Väistäkää nyt saatana noobit. No vittu! Mä en ehtinyt edes lukemaan. It's okay. No joo. Oho. Jos mä voittaisin, mitä sanoisit? No mä tiedä, koska sä et kumminkaan voita, joten... No me katso sinne sisälle. Mistä se sisällä oikein pääsee? Se on niinku täällä, missä mä oon täältä alas. Mitä? Ei se niin huono ollut. Ois pitänyt pistää, mutta kun hei mitä. Kaikki tähän mennessä on saanut melkein... Failure. Niin. Mitä tässä Koira butta PvP. Putta Ei hetkinen! Mä en ehtinyt se... Toi oli mulle! Tai. Ihan sama. Mä ajaisi Onks tää bleeding, sun? mitä vittu tämä on? Panu. Tänne pois. Kiitos. MC Donald, selvä. Moi. Ihan Miksi? sama. Vai SRP. Miksi? Niin sama, mä pistin jo. No varmaan Tule toi... seuraavaksi mun. Onks Jee! Se tuli. Kato sitä päältä päin. Ja mä huomasin joo. Tää näyttää niin paljon kikkeliltä, että mä... Kanssa pistetään muuten tubeen. Ja laitan. Kiitos. Ihan väkisin. Hei hetkinen, mikäs tää on? Tää on jäänyt vielä kesken, hyi helvetti. Kun ne ei kerran jättänyt tän taas kesken. Ja munkin pitäis onnistua jotenkin vääntää sulle se intro. Niin. Kun et itse jaksa tehdä. En mä jaksa. Liian monimutkaista. Yes. Ja varaudu sitten siihen, että siellä jossain lukee butter PvP. Joo, sä voit ihan sinne. Hau. Mä olin viimeinen, mitä vittua. Se oli hieno. Mä olin 4. No joo, tällainen peli tällä kertaa. Meikä oli Krisu ja... Meikä oli butter. Joo, me nähdään sitten seuraavien videoiden parissa. Tässä on moro.